Seuraavana päivänä koulussa on taas outo tunnelma. Oppilaat kuiskivat ja katsovat Annaa. Anna miettii, miksi kaikki katsovat minua? Hän katsoo itseään. Paidalla ei ole ruokaa. Kasvot ovat puhtaat. Sitten hän näkee Sannin. Hei Sanni, miksi kaikki kuiskivat? Sanni nauraa. Etkö tiedä, kaikki puhuvat meistä. Meistä? Miksi? He sanoivat, että me olimme eilen siellä vanhassa talossa ja että ovi aukesi. Anna nauraa vähän epävarmasti, mutta eihän siellä ollut mitään kummitusta. No, jotkut sanovat, että siellä asuu kokonainen kummitusperhe. He molemmat nauravat. Silloin naapurin poika tulee luokse. Hei, tiedättekö? Kaikki koulussa puhuvat meistä. Anna ja Sanni katsovat toisiaan. Poika ottaa taskulampun repusta. Tänään me menemme sisään. Mitä? Ihanko oikeasti nyt? Kysyy Anna. Joo, otetaan kuvia. Jos näemme kummituksen, meillä on todiste. Sanni nauraa. Okei, mutta minä en mene ensimmäisenä. Minäkään en, sanoo Anna. No sitten minä. Poika sanoo rohkeasti, mutta nauraa heti perään. Kello soi. He menevät tunnille, mutta Anna ei voi olla ajattelematta iltaa. Mitä, jos siellä oikeasti on kummitus? Hän miettii. Häntä jännittää, mutta samalla on hauskaa. Ehkä tämä on sun paras kouluviikko ikinä.